tuli tämmönen vesisateinen yö, niin me lähdettiin uistelemaan ja laitettiin lapset tonne veneen kajuuttaan. Ja Salla siellä tutustuttaa poikia kirjallisuuteen lukemalla. Ja luultavasti lapset sinne nukahtaa jossain vaiheessa. Ja me sitten valvotaan koko yö ja ollaan huomenna väsyneet. Isä tutustui äitin käydessä myymässä apteekkiin lääkeyrittäjä, jota keräsi joskus metsästysrätkellä. No pojat, mikä on ollut hauskinta? No. Sähellys. Ai sähellys? Joo. Te olette siinä aika hyviä. Niin. Eikö ole Salla kivaa, kun pojat osaa säheltää? Joo. Oho, nyt se tulee hyväksi. Minä löytyy. Joo, joo, joo. Niin kuin nähdään, vetouistelusta voidaan nauttia monella eri tavalla. Täällä pienissäkin tuulissa voi jo pientä venettäkin keikuttaa. Sateisen uisteluretken päätteeksi 1,4 rautu. Huomenna syödään hyvin. Lapsilla oli hauskaa kajuuta, se Salla luki satuja. Aikuiset kalasti tänään.